Tässä on 2 Suomen suosituinta riippumattoa. Ja tänään otetaan selvää, miten Ticket to the Moon ja tää DD-hämmökki vertautuu toisiinsa. Niin, me ollaan nyt niinku tässä. Tätä tietä. Niin... Täällä näytti aika erilaisilta viimeksi kun me oltiin täällä. No niin, mitä menee? Mutta nyt on ihan rauhallista ja kesäistä. Hieno paikka. Tervetuloa Kopparnässiin. Mulla on tässä Suomen 2 suosituinta riippumattoa. Otetaan selvää millaisia ne on. Ticket to the Moon ja sitten DD Frontline Hammock. Ja kumpi näistä on se parempi vaihtoehto? Ticket to the Moon. Emilia nukkuu tässä tänään, koska mä en ole ikinä nukkunut tossa DD-hämmökissä, niin siksi mä testaan sen. Tämä. Sä näet sen koukun siinä. Niin. Se siinä. Näinkö vaan? Yes. Eikö mä nyt siihen kyytiin? Ota hetki. Tuu vaan. Oi. Näinkö? Joo. Ai näinkö mä nukun? Joo. Kun me laitetaan siihen makualusta siihen alle, niin se on paljon mukavampi vielä, koska se ei ole niin semmonen kova, vaan se pehmentää sitä vähän ja se antaa siihen semmoista sänkymaista muotoa enemmän. Sitten tässä Ticket to the Moonin hämmökissä on tämmönen säilytystasku tässä, mikä on ihan kiva, siihen voi laittaa just puhelimet ja perusjutut. Ja sitten tätä saa vähän tälleen niinku toukaksi tähän päälle. Mutta siihen oikeastaan loppuu ominaisuudet hyvin pitkälti. Kaikessa simppeliydessään toi Ticket to the Moon, niin se on tollanen. Nyt kun Emilia on mukavasti ja toi on tossa, niin aika testaa tää. Eli tää on ihan uusi. Mä en oo ikinä kasannut tätä, enkä mä oo ikinä nukkunut tässä. Koon puolestakin tää on aika massiivinen. Mä luulen, että tää puuväli mikä tässä on, niin on just hyvä. Tässä on mahdollisuus laittaa makualusta sinne alle. Siinä on semmonen leijeri erikseen sitä varten. Sitten tässä on zipperit kummallakin puolella ja hyttysverkko. On ihan erilaiset. Tai siis tosi erilainen tää systeemi. Mut käytännössä kun noin tulee tuolta, pääosuus on se, mikä pitää sen paikalla ja silloin kun tuohon tulee paino päälle, niin se kiristyy entisestään. Hyvin tuntuisi pysyä. Huomattavasti työlämpi tää DD-hämmöksi, tää on eka kerta. Mut kyllä tää tästä pikkuhiljaa muotoutuu. Nyt yritetään saada toi hyttysverkko vielä pystyyn. Nyt se on niinku pystyssä ekaa kertaa kokonaisuudessa. No mut tämähän on tosi hyvä. Okei, mutta nyt nämä on vihdoin pystyssä molemmat. Pystytyksen osalta niin tää Ticket to the Moon on semmonen mökillä 5 minuutissa pystyy laitettava hämmökki. Ja tää on semmonen, että tässä joutuu nähdä jo vähän efforttia. Mut sitten siinä on kyllä kans paljon enemmän noita ominaisuuksia. Esimerkiksi toi hyttysverkko on tosi kiva. Mut pystytyksestä niin tää saa kyllä. Tää on 10/10 tässä vertailussa, koska tää oli tosi helppo. Näin vaan ja kyytiin. Tää saa 8/10 ja varmasti siihenkin harjaantuu, se oli mun eka kerta. Mut siinä on vähän monimutkaisemmat systeemit. Ja sit itse tän DD-hämmökin ominaisuuksiin. Eli kuten näkyy, niin tähän verrattuna siinä on jo hyttysverkko. Sinne ei voi tulla kutsumattomia vieraita sisään. Sen lisäksi tää on paljon paksumpi tää kangas tässä alla. Verrattuna tähän tää on tämmönen aika heiveröinen. Ja sitten tää narusysteemi on myös ihan erilainen. Eli tosta saa periaatteessa avattua jos siitä haluaa semmosen leveämmän. Ja sit nää pitää sitoa täällä takana eri tavalla. Eli tässähän oli ihan vaan
kieraita ympäri ja tosta noin. Käytännössä on taskuja ja sisällä näyttää tältä. Todella joustavat. Nauhat pitää tossa niinku pystyssä, että tää ei valahda sun naamalle tää hyttysverkko. Nyt heti perään tää toinen. Se minkä huomaa tässä heti, niin kun tässä on erilainen toi kiinnityssysteemi, että siinä tulee 2 narua molemmilta puolilta, niin tää ei heilu. Mut joo, siinä oli ensiajatukset. Mut nyt siis iltahommiin. Laitetaan makualustat näihin, makupussit kuntoon. Syödään merinäköalalla vähän iltapalaa. Ja sit aamulla tulee tuomio siitä, että miten mukava näissä oli nukkua. Anyway, baby, just name the time. Sehän levittyy aika hyvin siihen. Can you get me cruising under moonlight? Top down, playing new sounds while the wind blows over. Checking my maps, heading a stack, keep it intact. Do me a favor, girl. Can you keep it warm for me? Keep it on for me like a shower. I need it to run for me. Hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. And I'm at the door, see you walking up to me, and you got something that's wrong. Emilia on jo siinä ja mullakin on tuolla jo makualusta ja makupussi, niin mä laitan vielä tarpin tähän päälle. Kuitenkin varmuuden. Se on kyllä hyvän kokoinen joo toi tarppi ja nythän sinne mahtuu tosi hyvin 2. Noniin, mutta hyvää yötä ja aamulla tulee sitten raportti, että kuinka hyvä näissä oli nukkua. Kello on 7. Mä oon tässä ollut hetken hereillä ja Emilia just heräsi. Tää DD-hammokki, niin ja Hassa on tiputtanut meidän matkalaturin tonne pusikkoon. Selvä. Se ei ole ihan halpa. Niin tämähän oli, vaikka tässä on tuolla takapuolella on siis paikka mihin laittaa makualusta, mutta ainakaan toi mun nykyinen makualusta ei mahtunut sinne juuri ollenkaan. Ja sen sai tähän, mutta tähän on tosi vaikea tulla sisään, kun se makualusta on tässä. Mutta on tää siis hirveän mukava, tää DD-hammokki. Tiedätkö, pitäisikö se laittaa se makualusta sinne jo ennen kuin tällä rupeaa nukkumaan. Koska sitten mä veikkaan, että se puristuisi sinne hyvin sinne väliin. Koska tässä on noi narut kiristää tän aika tiukaksi paketiksi. Niin jos se sais ennen sitä laitettua sinne ja sitten noin narut kiristäisi sen tiukasti sen patjan sinne, niin se voisi olla kaikista paras. Mukavuudesta kyllä saa hyvät pisteet. Joo, mutta mä oon nukkunut lukemattomia kertoja tässä Ticket to the Moonissa, niin tälle mä annan mukavuudesta 9/10 ja tolle Ticket to the Moonille mä annan 7/10. Mutta joo, tällaisia riippumattoja löytyy. Ja sitten jos pisteytetään nämä hammokit vierekkäin ja otetaan kokonaisuus huomioon, niin todetaan, että aina kallis ei ole parempi. Eli kun otetaan hinta mukaan, niin tämä Ticket to the Moon tarjoaa todella hyviä ominaisuuksia pienemmällä hinnalla. Ja tässä hinnassa hyvä huomioida vielä se, että Ticket to the Moonissa ei ole mukana ripustusnaruja, jotka maksaa 15 €. Sen takia hinta on 8 eikä 9/10. Jos tykkäsit videosta, ota ihmeessä kanava tilaukseen. Me lähdetään nyt kotia päin, niin nähdään sitten ensi videolla. Moikka!